желтый, а потом на красный быстро нажал. Onko sulla kahu? Onko sulla kahut? Mikä tämä on? Eikö nyt tehdään, kato hei, tehdään kahuuttia. Eli ota kahuut sieltä. Tää tekee jotain ihan omaa. Kahuut. Joo, mutta kato sä saat sieltä. Saatko minä näyttää sinulle? Kato kahuut. Sinä löydät täältä kahuutin. Myöskin. Mä voin näyttää sulle, jos sä haluat. Saanko minä näyttää? Ei. Pannu şu. Kızladı. Jo, iyi siedzi. Aha, eikä niin. Kalsu, auttaako Hugo sinua? Joo, hyvä. Mikä tämä on? Kaula, kakku, silmä, leipä. Silma. Oh no! Mikä tämä on? Lasi, kahvikuppi, kattila, talvitakki. Selvä, talvitakki. Joo, se on lämpimän näköinen. Ei talvitakki. Niin, kyllä joo. Kenen puhelin Emilia on? Я правильно нажал. Я на 17 Joo. Emilia, kenen puhelin se oli? Kenen puhelin tää on? Kanson. Joo, et sinä koske. Ei. Sinä et Mitä koske. se on? Keito, Ei ole sinun. kumisaappaat, puuro vai pulla? Keito. Joo. No mä tiedän. Ja se viimeinen on 20 Mitä tämä on?